Niitä jalansijoilla. Se ei saa paikalla. Se saa kiristyä ja se on tarkoituksia, kun mennään kireen. Kohta vastustaa. Sä et sano mitään. Idea on hyvä asia. Niin, ai että ei riitä. Mikä sulle riittää? Minusta näyttää, että sulle ei riitä mikään. Minusta näyttää, että mikään ei riitä. Iso tyttö. Ota sulla sen mielessä.
Kohdan löytyy. Ja mennään kokemaan. Varmaan koira pitää oppia. Eli tässä on tää ensimmäisenä tää toimintakyky, mikä on tää kelkka ja pimeä huoneen erikoiskokeet. Se kelkkaa vastusti kyllä hetken aikaa ihan hyvin, mutta kyllä se sitten otti takapakkia siitä. Mutta sitten kohtuullisen nopeasti meni katsomaan sitä. Pimeässä se tarvii vähän valoa että se jatkui sinne loppuun saakka. Eli sekin oli kohtuullisen nopeasti. Ja muussa osuudessa se on toiminut, että kokonaisuutena tämä toimii kyllä, mutta kun se ei aina ole niin järkevää, niin me ei voida antaa siitä sitten enempää kuin kohtuullinen +2 A. Anteeksi, +1 A. Eli se on kohtuullisessa puolella, mutta se pitäisi niinku järjestäytyneemmin toimia, että se olisi niinku semmoinen toiminta, minkä katsotaan, että se menee siinä ohimennen koheltaessa ja sitten taas mennään. Että se ei oikein keskity ja se johtuu näistä muista ominaisuuksista, mutta se haittaa myöskin tätä sen kaikki näistä toimintaa ja terävyydeltään se on kohtuullinen ilman jäljelle jäävä hyökkäyshalu. Sitä joutui lypsämään sieltä, että siitä sai jotain reaktiota, mutta koska se nyt antoi niin selkeän reaktion, niin me annetaan sille kohtuullinen. Se on siinä pienen ja kohtuullisen välillä, mutta aina koiran eduksi. Puolustushalu, miten se sua puolustaa, no siinä on vähän sama juttu, että se on kyllä siinä, mutta sitä oikeaa semmoista aggressiivisuutta, niin siinä ei ollut juurikaan, että mä nyt tässä virkani puolesta hoidan tämän homman. Mutta se riittää tähän kohtuulliseen, että virkansa puolesta hoitaa kanssa. Taisteluhalu, no se on arvosanalla suuri ja se on vähän niin kuin sillä lailla, että se on lähellä erittäin suurta, joka on sitten huonompi asia. Eli sitten pikkasen meinaa mennä yli se homma, mutta vielä se pysyy tässä tilanteessa ihan ja näillä vuosilla. Rupeako väsyttämään, niin niille käy näillä erittäin vilkkaille koirille. Ja sitten tämä hermorakenne, niin kyllä se on +1B. Sanotaan nyt meillä on tämä ulkulomake, niin tässä on 1 jaettu 2 osaa. Eli nämä, jotka on rimahepuen plussan puolella, eli tämmöiset B-koirat, ja sitten on A-koirat, jotka on selvästi plussan puolella. Eli kyllä tämä kotkottaminen ja koheltaminen, niin se tulee tuolta hermoista myös. Ja eli hermostuneen pyrkimyksiin on tämän hermo mainittu, mutta kuitenkin ihan normaalisti ja sillä lailla toimii ja se selvittää ilman mitään suuria ongelmia tämän testin, ettei se hirveästi paineistu, mutta sen enempää kuin tämä normaali elämä sitä koko ajan vähän tuntuu, että johonkin pitäisi mennä se toimia. Sitten on temperamentiltään, se on erittäin vilkas. Ja sekin on rimahipoen, että se rupeaa lähentelemään jo häiritsevän vilkasta, että sillä menee niin kauhean kovaa koko ajan. Eli nämä kaikki ominaisuudet kertoo sitä, että miksi sen kanssa on vaikeuksia saada paikalla on huonostuvaa ja muukin koulutus on varmaan vähän sillä lailla, että hän tekee mielellään, mutta sitten se menee sähläämiseksi ja sitten taas pitäisi korjata. Eli se on vähän se ongelma. Ja sitten kovuudeltaan hieman pehmeä. Kyllä sillä pehmeyttä on, mutta tämmöinen koira, jolla on voimakas taisteluhalu ja kova vilkkaus, niin se peittää sitä pehmeyttä hyvin usein sillä just, että mennään tästä näin pahki vaan ja sitten mitään ei tapahdu, kun mä menen oikein kovaa. Niin se ei näytä sitä pehmeyttä, mutta kyllä se sitten näkyy tuolla muutamissa kohdissa. Esimerkiksi pimeä huone on tämmöisille sähleille hyvä. Siellä tulee ne jarrut sitten tuo pehmeyttä. Ja kyllä tässäkin löytyy jarrut, että jos ei sillä ole sitä pehmeyttä, niin se on tullut sinne 2 sekunnissa suluaksi. Mutta nyt meni vähän enemmän aikaa. Joka tapauksessa +1 hieman pehmeä. Hyvän tahtoinen luokse päästävä avoin +3. Niin olet juu. Ja sitten laukaus varmasti. 154 eikä mitään minuuttia. Ihan mukava. Oi. Kiitos. Paitsi että työläs. On se aina kun treenataan, niin se on kotona se on oikein. Niin, mä uskon sen, että kotona se on ihan kiva, mutta sitten kun se rupeaa toimimaan, niin se rupeaa keräämään niin
paineita ja sitten rupeaa, niin kuin, että nyt täytyy tehdä äkkiä nopeasti, että miellytetään ja mä pääsen tekemään ja mä saan tehdä. Ja sitten on kaikki jalat käytössä ja pää vielä viidentenä. Eiks vaan? Näin on. Se on teille vilkkaille semmoinen ongelma. Hyvä.